Moikka Harri. Morjesta. Mikä meininki? Mikä meininki? Nyt kun sä rupesit kuvaamaan, niin Rupes jännittää. Muuten olisi kaikki ihan niin, easy. mulla oli mieli ihan tyhjä, kato niin. Malmin lentoasemalla oltais lähes hyppää lentokoneesta pihalle. Onko se ehtinyt yhtään rupea jännittää? No nyt kun otit puheeksi taas. Saattaa olla jotain havaittavissa. Niin, korkeampaan kammoa ei käytännössä ole minkään näköistä, mutta kyllä se varmaan ihan mukavalta tuntuu. Joo, tässä on ihan erityyppisiä kammoja läsnä, kun avataan se ovi. Kyllä se varmaan saa nähdä. Katsotaan mitä käy. Mä kysyn puolivälismatkaa vähän vielä fiiliksi. Okei. Okay. Yes. Korkeutta. Miltä maisema näyttää? Aika hyvältä. Odotellaan, että ovi auki, että rupee pelottaa. Saadaan raitista ilmaa. Niin. Mitkä fiilikset yhdystöstä ja muuta? Oikein innosta, niin odotetaan miltä tuntuu. Asiaa. Semmonen 10 minuuttia, niin päästään pihalle. No niin. Ei muuta kuin hyvää hetkiä. Kiitos, kiitos. Mikä fiilis? Oho, olihan se melkoista. Olihan se melkoinen. Voin vannoa, että ei tuntunut minuutin. Puoli minuuttia siis suunnilleen meni. Joo, no ei se kyllä tuntunut silläkään. Huhuja. Semmosta sit vähän rauhallisempi kylty päälle. Joo. Vähän Joo, voit vähän semmosta. No se oli semmoista. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Kyllä Tästä kannatti maksaa. Asia. Ei muuta kuin sitten jossain vaiheessa uusiksi. Äkkiä takas. Korvat vähän lukos. Joo. Ei onneksi olkoon eikä. Onks mä irti susta? Oot irti. No niin, kiitoksia.